Lähetä kännykkäkuva postikorttina. Helposti korttipalvelun avulla voit lähettää kännykällä ottamasi kuvan normaalina postikorttina. Sinun ei tarvitse etsiä postimerkkejä eikä postilaatikkoa lähettääksesi kortin. Ei enää murhetta siitä, kuinka suuri se postimaksu olikaan. Kaikki hoituu helposti kännykällä juuri silloin, kun sinä haluat. Sinun ei tarvitse ladata puhelimeesi ohjelmia, sillä palvelu toimii multimediaviesteihin perustuen. Lähetä numeroon 16130 viesti, kortti, oma tervehdystekstisi, risuaita, vastaanottajan puhelinnumero tai vastaanottajan nimi ja osoite. Kaikki helposti korttipalvelun avulla lähetetyt kortit painetaan digipainossa ja kortti saavuttaa vastaanottajansa parhaimmillaan jopa parin arkipäivän sisällä. Eikä sinun tarvitse välttämättä muistaa edes vastaanottajan osoitetta, sillä palvelu hakee halutessasi osoitetiedot kortin saajan puhelinnumeron perusteella. Kortin vastaanottajilla on siis mahdollisuus saada korttisi ollessasi vielä matkoilla. Palvelu maksaa sinulle vain 3 euroa per kortti. Lisätietoja saat osoitteesta www.helpostikortti.fi.